Kovasti tervetuloa kaikille suunnistuksen ystäville ja miksei kaikille muillekin ystäville seuraamaan Jämsän retkiveikkojen kolmikon tällaista keskinäistä otatusta One Man Relay suunnistusharjoituksessa. Jonkinlainen seuramestaruus kyseessä. Minä olen Pyry Vaismaa ja minun vieressä studiossa on serkkupoikani Lassi Vaismaa. Hyvää päivää. Kiva, että olet täällä ja Lassi on myös tuolla viivalla. Siellä on Lassi Vaismaa, Aapo Virkajärvi ja Arni Ronkainen. Kova Jämsän retkiveikkojen kolmikko. Lassi on siis niin kuin siellä ja täällä. Ja kuva tulee luonnollisesti nauhalta, mutta jännittävä harjoitus ja keskinäinen kilpailu tulossa, kun pojat säntäävät siitä jo metsään. Tässä on heti hajontoja alusta asti vai mitä? Joo, kyllä tässä on tämmöinen One Man Relay, niin tässä on alkuun heti viestihajonnat. Kyllä, siinä käytiin K-pisteellä nopeasti ja sitten lähdetään heti ensimmäisille hajonnoille. Siellä on A-rasti ja B-rasti. Ja näyttäisi siltä, että Arni suuntaa B:lle ja Lassi ja Aapo sitten tuonne A-hajonnalle. Ja katsotaan, että kuinka tämä tästä lähtee. Varsinaissuomalaisessa kauniissa avokalliomaastossa ollaan, niin kuin näkyy, että tuolla kelpaa kyllä pistää tuossa toisen eteen. Ja Aapo ja Lassi, ottaako vähän turhan vasemmalta? Joo, tuossa pikkasen lähdettiin ehkä vähän turhaa kiertää suota. Ja siitä sitten vähän pitkäksi vedettiin, mutta ei tullut pahaa virhettä vielä. Samalla kun tuossa nähdään Arnin tämmöinen kilpailijakortti, siellä on saavutuksia, jos jonkinlaisia. Nuori mies on otellut jo kansainvälisellä arvokisatasolla ja hyvin näyttää ensimmäinen rasti löytyneen ja pikkasen siellä näkyy vasemmalla sitten kuinka Lassi ja niin, no suun tuossa käyrässä nyt lähinnä näyttää pientä tuommoista koukkua olevan, että en tiedä, siinä on jokunen sekunti ehkä halussa heti otettu takkiin, mutta kakkosrastilla se selviää, koska se on kaikille sama. Samaan aikaan kun Arni nostelee tossua kanervikossa. Tämähän on sama kolmikko, joka tuossa keväällä voitti kevätyön viestiliigan avausosakilpailu ja siitä noustiin oikein kunnolla tietoisuuteen ja sitten Jukolan viestissä samainen kolmikko juoksi 3 ensimmäistä osuutta Mikkelissä. Kun tullaan kakkosrastille ja näyttää siltä, että Arni sinne tulee ensimmäisenä, sieltä löytyy pikkuinen lippu puiden välistä ja sitten katsotaan, no ei siinä kyllä paljon eroa ole, Aapo tulee siinä, mutta Lassi on ottanut muutaman sekunnin tässä takkiin, että 10 sekuntia. Joo, siinä tuli tuommoinen 5-10 sekunnin virhe siihen ykköselle, niin siitä toi ero. Joo, niin tässäpä nähdään. Joo, tuossa lähdettiin tosiaan toi alkuun sua kiertämään ja sitten toi avokalliakumpare tuot vasemmalta vähän johdatti puoleensa, mutta sitten sai noista jyrkänteistä kiinni. Aapo teki saman virheen, mutta vähän pienempänä. Ja näin ollaan 10 sekunnin sisällä nyt siis pojat toisistaan. Ja sitten on taas hajontaa tarjolla. Aapo suuntaa D-hajonnalle ja Arni ja Lassi tällä kertaa C:lle. Täytyy sanoa, että luksusta on tällaiset harjoitukset, kun pystyy keskenään kisaamaan hajontojen kanssa ja kaikkea. Kun samalla nähdään Ape Virkajärven kilpailijaesittely siinä, suoritusvarmuus 100% kortin mukaan. Ja niin kuin näette, niin 2 kultaa jo nuorten EM-kilpailuista on kova sälli 18-vuotias Virkajärvi tässä. Ja askeleistakin sen näkee, että varmaa tekemistä. Samaan aikaan kun nyt herää kysymys, kun ne vasemmalle katsoo, että minne painelee Arni. Mitä nyt taitaa syntyä. Voi puhua ihan virheestä. Joo, tuli heti alussa lähtösuunta vähän vinoon ja sitten siitä onnistui ihan hyvin kääntämään, mutta ei ihan tarpeeksi. Se tuli vähän yli ja nyt lähti vielä korjaamaan vähän väärään suuntaan. Joo, ei ole vieläkään kolmosrastilla käynyt ja nyt on sitten omat kätköt siellä. No katsotaan Lassi Vaismaan kilpailijaesittely tässä odotellessa. Loppukiri Rotta. Joo. Ja saavutuksista mainittaako alakoulun olympialaisten, mitä tuo tarkoittaa, 4. luokalla? Joo, meillä
oli koulussa aina olympialaiset ja nelosluokalla otettiin pronssia, oli aika kova taso, että muina vuosina ei tainnut tulla mitaleita, mutta tämä mainittakoon niin kuin isoimpana saavutuksena. Joo, tästä kilpailusta mitali on tulossa kaikille, mutta sinne nähtiin, että Arni tuo virheensä myötä tipahti nyt kyllä sinne pronssisijalle. Ja nyt samaan aikaan Lassikin kyllä katsellaan pikkasen hakee, että missä ollaan. Joo, tuossa toi ensimmäinen avokallio, tuommoinen nenän tyyppinen, niin jäi vähän tuohon rastiväliviivan alle, niin se vähän hämäsi, mutta hetken siinä katseltua, niin sain uudestaan kiinni. Sieltä löydettiin taas. Joo, täytyy tuosta sun kilpailijakortista vielä niin kuin sanoa, että kun siellä muilla näytettiin saavutuksina, siellä oli arvokisamitalleja ja muita, niin tästä voi ehkä päätellä, että kuka vaatimaton mies tämän video on myös editoinut, että sinne nelosluokan olympialaissaavutuksia nostetaan, mutta hienoja ainakin. On, ja siis Arnilla ja Aapollahan ei ollut tämmöisiä olympiatason saavutuksia kuitenkaan, että niinku, sitten voidaan miettiä, että kummat on niinku sitten loppujen lopuksi ne kovemmat saavutukset. Kyllä, ne on harvoja ja valittuja, jotka tommosia lusikoita kaappiinsa saa. Samalla kun nähdään mestaria itse teossa siellä tossu liikkuu mukavasti ja kelpaa liikutella tossua kyllä tuollaisessa maastossa, että pahemmin ei tuollaisia ikäviä ja peitteisiä maastonkohtia tässä ole, vaan aika hyvin saa tuutata eteenpäin. Lassi ja Aapo sekunnin sisällä toisistaan ja nyt sitten mielenkiinnolla odotetaan, että kuinka paljon tuo Arnin virhe tuossa maksoi ja missä mies viipyy. 15 sekuntia tällä hetkellä kulunut Lassin leimaamisesta, kun tullaan tälle oikein laakealle kalliopätkälle ja siinä on mukava, kiva kun ilmakin hellii. Joo, Arni on täällä, siellä on kaikenlaista lätäkköä ja muuta ja nyt ehkä vitosrasti edessä jo häämöttää. Päästään Arnin perspektiivistä tätä seuraamaan ja kyllä 40 sekuntia on perässä. Se ei kuitenkaan, vaikka onhan tässä matkaa vielä jäljellä ja kaikenlaista tehtiin tapahtua, niin onhan tuo jo ihan huomattava ero tässä kohtaa. Joo, kyllä sen verran lyhyt kisa, että noin 25 minuuttia oli ihanne aika, niin kyllä toi 40 sekuntia on jo, siihen verrattuna on se jo niin kuin selkeä virhe. Kyllä, samalla kun seurataan, että mitä Arni näkökentässään näkee. Tämmöistä siellä näkyy. Ilma on nätti ja maasto toimii ja täytyy antaa erikoismaininta myös Samuli Peltolalle, joka juoksee tuolla juoksukamerana poikien perässä, että hyvin hänkin siellä jaksaa. On kyllä parasta juoksukamerakuvaa, mitä itse on nähnyt. Samalla voidaan seurata tässä, kuinka Aapo siellä horisontissa hämöttää ja nyt siihen näyttäisi tulevan sitten taas vuorosta Aapolle ja Lassille pieni virhe. Ei olla ihan optimaalisella linjalla tuossa. Joo, tuossa rastivälin alussa katoin, että tultiin tuon suon vierestä aika hyvin, mutta sitten sen jälkeen en oikeastaan loppuväliä kunnolla lukenut, että jännättäisi kohta 20 vuotta suunnistanut ja silti se tulee jotenkin yllätyksen, että rastit löytyy helpommin, että jos suunnistaa, että eikä vaan juokse sinne päin, mutta korjattiin onneksi aika nopeasti, ettei tullut kovin iso. Tästä vinkistä voisin itse ottaa vaarin myös. Hyvä, että löysin tänne studioon. Olemme siis Lassin kanssa serkuksia ja olemme joskus nuorina yhdessäkin suunnistaneet, mutta minä olen korkeintaan keskinkertainen ja Lassi vähintään erinomainen SM-tason suunnistaja ja aivan eri sarjoissa ja yleensä aivan eri puolilla karttaakin ollaan sittemmin suunnistettu, mutta hauskahan tätä on katsoa ja näin harrastajan näkökulmasta katsoa, että miten JRV-läiset näitä ratkaisuja tuolla tekee. Aapo näyttäisi tekevän pienen virheen. Joo, tuossa lähti vähän kääntämään oikealle just ennen rastivälillä. Siihen asti tuli tosi hyvin, mutta sitten tuossa lopussa veti ihan vähän vinoa, mutta senkin korjasi taas aika nopeasti. Joo, ja siinä Lassi juoksi vastaan ja siinä pystyi pikkasen kuittaamaan iskemään silmää, että mitenkäs nyt katsotaan sitten Arnin perspektiiviin hypätään tässä ja sen tunnistaa noista punaisista reunoista tuolla. Ja mielenkiinnolla odotetaan, että onko eroa saatu yhtään kiinni vai onko se edelleen siinä 40 sekunnin paikkeilla. Kyllä se vähän siltä vaikuttaa, että pojat on tuolla kärjessä vetänyt hyvin ja ero ei ole kauheasti kutistunut. Muutama sekunti siitä on lähtenyt, mutta 37 sekuntia edelleen Arni perässä. Mutta tämä on hauska tämmöinen one man relay tyylinen
konsepti ja mielenkiintoinen myös tämä videokonsepti, että seurataan vähän erikseen niin kuin kaikkien tuolla metsässä tekemiä ratkaisuja, että hauskaa, että olette siellä tällaista videosysteemiä kehittänyt ja että sain tulla tähän mukaan selostamaan. Kerrotko vähän tarkemmin tästä One Man Relay, minkä muotoinen harjoitus tämä on? No tämä on suomeksi sanottuna on niin kuin yhden miehen viesti, eli tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että meillä on niin kuin 3 eri lenkkiä, tässä mennään jo 2. lenkkiä ja tosiaan on viestihajonnat käytössä, eli esimerkiksi nyt tässä näkyy noin 8D ja 8C-rastit, ja kun ykköslenkillä minä ja Aarni mentiin toi C-hajonta, niin nyt vuorostaan 2. lenkillä mennään tämä D-hajonta ja Aapo sitten päinvastoin, ja sitten 3. lenkille kun tullaan, niin se on sitten niin sanottu putkiosuus, että se on kaikille niin kuin yhteinen sitten. Kyllä. Näkisitkö, että tällainen kilpailumuoto voisi toimia hyvin myös jossain ihan oikealla kilpailutasolla? Joo, ja onhan tämmöisiä myös ollut, että esimerkiksi itse milloin tähän kilpailumuotoon rakastuin, niin oli nuorten Eurooppa-cupissa 2018, oli pitkällä matkalla oli tämmöinen käytössä, ja se oli kyllä tosi hauska ja hieno konsepti, että mun mielestä tätä voisi käyttää suunnistuksessa enemmänkin, että on seurattavuudeltaan tosi mielenkiintoista, ja ainakin urheilijana itse tykkää tosi paljon myös tämmöisistä yhteislähtökonsepteista, ja myös silleen, että on nimenomaan ne viestihajonnat, ettei ihan putkea ole koko ajan. Joo. Tätä on viihdyttävä seurata, ja on tuossa ollut jo alkumatkasta oli oikein mukavasti ihan tuommoista GPS-viihdettä. Siinä on sanat, mitkä harvoin luulisi, että voi toimia yhdessä, GPS ja viihde, mutta suunnistuksessa sekin on mahdollista. Aarni yrittää siellä kovasti puhkoa menemään ja kiskoa eroa umpeen, ja sanotaan näin, että vaikka tasaväkinen kolmikko tässä on, niin ei Aarnilla pitäisi niin jaloista jäädä kiinni, että vauhtia kyllä kaverilla piisaa. Aapo etenee sitten tätä lyhyttä kymppiväliä pistekumpareille tuonne polun taakse. Siinä nähdään kaunis varjokuva solakasta nuoresta miehestä. Joo. Sattui hyvät ilmatkin teille. Joo, oli kyllä tosi upea keli. Tässä Aapon kuvassa tämä on vähän ylivalottunut, niin ei ihan niin hyvin huomaa, mutta oli tosi sininen ja pilvetön taivas. Se on oikein mukavaa. Mikäs se mukavampaa varsinaissuomalaisessa maastossa kivalla kesäilmalla suunnistaa. Mites Lassi? Lassi on hiukan nyt kyllä tässä jäänyt tällä kymppivälillä. Joo, tuossa oli lähin tuosta rastilta vähän tangentin suuntaan ja onnistuin sieltä kyllä kääntämään loppujen lopuksi, mutta melkein kävin ton D-hajonnan kautta. Ei kun itse asiassa C-hajonnan tuossa on. Joo. Sellaista sattuu. Kymppirastilla näyttää nyt siltä, että Aarni on lähinnä suhteessa Lassiin saanut tuota eroa kiinni 35 sekuntia Aapoa perässä ja Lassi sitten 25 sekuntia Aapoa perässä. Ja täällä kärkimies painaa varmoin otteen ja sieltä löytyy seuraava rasti ja ei muuta kuin eteenpäin. Juu, nyt lähdetään tosiaan sitten tuosta kolmiohärdellistä tuolle 3. lenkille. Et nyt tästä loppuun on sitten putkiosuutta, että kaikilla on samat rastit. Se pistää pelin mielenkiintoiseksi, että siinä mielessä hyvä, että näitä eroja on pikkasen alkumatkasta syntynyt, koska loppupätkä tosiaan mennään putkea ja saa nähdä, että kenellä sitten jalat ja kantti kestää tehdä sitten siellä ohituksia. Aapo tällä hetkellä kuitenkin aika tuntuvassa johdossa jo, että hyvältä näyttää hänen kannaltaan. Ja kyllä täytyy vielä sanoa, että hieno tapahtuma tämä, ja Samuli Peltola, joka siellä painaa poikien perässä kameran kanssa, on myös käsittääkseni tehnyt radat, että kiitos hänelle tästä järjestelystä. Joo, oli kyllä Samppa tehnyt hyvät radat ja noinkin näkyväiseen maastoon niin oli kyllä saanut myös vaikeita rastipisteitä, mikä sitten näkyy siinä, että vähän koukkujakin pojat sillä teki. Kyllä, hienoa työtä kerta kaikkiaan. Siinä kolmikko nyt etenee tasaisin välein toisistaan kohti 11 rastia, mikä on tuolla tavallaan tuolla takarinteessä melkeinpä. Ja Aapo edelleen oikein mukavan näköisessä johdossa. No, täytyy kiinnittää huomiota jälleen kerran tuohon teidän seura-asuun, joka on saanut huomiota suunnistuspiireissä vähän niin kuin muuallakin. Se hieno retroasu, jotka jaloissa pojat otti sen Viestiliigan avauskilpailun voiton.
Onko näitä tarkoitus jatkaa näitä pitkien retrohousujen käyttöä myös juhlavuoden jälkeen? No, siitä on vähän vissiin puhuttu, että ainakin toi paita, että se on ollut nimenomaan se 75-vuotis niin kuin juhlapuku, että sitä kun ensi vuonna ollaan jo 76-vuotiaita melkein jo eläkeiässä, niin ei enää käytettäisi niin kuin kisa-asuna, mutta kyllä mä ainakin itse ajattelin noita housuja käyttää, että ne on sen verran päheet ja tullut paljon myös kommenttia, että ne erottuu tosi hyvin. Joo, meidän ikäluokalle se 76 saattaa hyvinkin olla se eläkeikäraja, jos sekään riittää. Mutta housut on hienot kerta kaikkiaan. Kyllä voisi sanoa, että pitkät housut ovat kenties suunnistuksessa tulossa takaisin tekemässä uutta paluuta. Aapo leimasi 11 rastia ja sitten katsotaan, että millä marginaalilla sieltä Lassi ja Arni tulee perästä. 25 sekuntia oli muistaakseni Lassin ero aiemmin ja katsotaan, että mihin suuntaan se on kääntynyt, vai varmaan hirveästi. No itse asiassa Lassi, veditkö sä pikkasen nyt ohi? Joo, toi avokallio tuossa just ennen mäkeä oli vähän epäselvä, en saanut itseäni siitä kiinni, että Aapot on aika seksikkäästi otti suoraan, mutta mulla vetäisi vähän vinoon, mutta sieltä taas onneksi onnistuin aika nopeasti korjaamaan, mutta kyllä siinä taas semmoinen 10 sekuntia tuli lisää. Siltä näyttää, ja nyt on sitten Lassi ja Arni tiiviimmin myös keskenään yhdessä. Ja matka jatkuu. Tosiaan, niin kuin näkyy tuolla metsässä, niin mitään leimausjärjestelmää tässä ei ole käytössä. Pieniä rastilippuja haetaan. Mutta kuitenkin, vaikka ei ole mistään virallisesta kilpailusta kyse, vaan seuran sisäisestä harjoitusotatuksesta ja leikkimielisestä skabasta, niin kyllähän tässä on paljon pelissä, että keskinäinen kunnioitus, se on kultaakin arvokkaampaa. Kyllä, ehdottomasti. Tämä on kuvattu päivää ennen halikkoviestiä, niin ei tässä ihan elämäpelissä ole, mutta kaikki meistä kuitenkin kilpaurheilijoita ja jokainen tykkää voittaa ja kaikki vihaa hävitä, niin kyllä tässä siinä mielessä ihan tosissaan kilpaillaan. Kyllä, ja teillä kaikilla on vähän omia vahvuuksia, ja kun tämän kauden niin kun suorituksia katsoo, niin ettekö te nyt tänä kesänä ollut aika tasaisia keskenään, että tässä on oikeasti mielenkiintoista nähdä, että miten nämä teidän välillä kääntyy nämä erot? Joo, kyllä suhteellisen tasaisia, että kyllä Arni nyt on lähimpänä kansainvälistä kärkeä ja Aapo sitten 18-vuotiaana ihan oma ikäluokkansa niin kuin maailman kärkeä, mutta joo, ei ne tällä kaudella ne erot ihan hirveän hyvät, ei isot ole, mutta no, huomiona huhtikuussa, maaliskuussa seuran leirillä niin taidettiin yksi NS-leirikilpailu vetää, minä, Arni, Aapo, Samppa, kaikki noin 20 sekunnin sisään. Se kisa, että kyllä me tosi tasaisia oltiin. 20 sekuntia, se ei ole paljon, ja saa nähdä, että mikä nyt on, että pysytäänkö 20 sekunnin sisällä, kun Arni hyppää sitä ojan yli ja Samuli seuraa urhoollisesti perässä. Ja nyt Arni niin kuin pikkasen tuollaiseen vähän huonokulkoiseen rytökohtaan nyt tässä on niin kuin ajautumassa. Tämä on niin kuin aika harvinaisuus tässä maastossa tällä kartalla, mutta kyllä sieltäkin vaan tuommoista vaikeakulkuisempaa sitten löytyy, kun oikein hakee. Joo, ei noita montaa tuommoista kohtaa, että ihan hienosti Arni tuolta kävi hakemassa pois, mutta muuten on kyllä tosi nopea ja hyvä kulkunen maasto. Joo, siellä käytiin kastelemassa kenkiä ja sehän piristää. Joo, tämmöistä on mukava katsella tällainen marraskuussa muistella kesää, jolloin aurinko paistoi ja suunnistus vielä kulki. Mitä teillä muuten joukkueena on tavoitteena ensi kautta ajatellen, kun 300 te olette Viestiliigassa ja Jukolassa niin hienoja suorituksia tehnyt, niin miten tästä niin kuin joukkueena eteenpäin? No kyllä meille tästä viime kaudestakin tuossa Viestiliigoissa jäi kokonaisuudessaan, vaikka se avauskilpailuvoitto tulikin, niin jäi parannettavaa ja lähdetään niitä Viestiliigan onnistumisia hakemaan ja Jukola on se sama. Tänä vuonna oli top 25. Se jäi loppujen lopuksi aika kauas, mutta ei se kuitenkaan ihan mahdoton ole. Niin kyllä me lähdetään sitä samaa kanssa ensi vuonna hakemaan. Kyllä näin se pitääkin ja samalla kun hypätään katsomaan miltä maailma näyttää Aapo Virkajärven silmin ja kauniltahan se näyttää ja edelleen Aapo mukavan näköisessä johdossa suuntaa 13 rastille. Tämä pitkä väli on ollut nyt edetty aika tasasta vauhtia. Joskin kyllä GPS:n perusteella näyttää siltä, että etteivät Arni ja Lassi, jotka siinä tiiviisti tulee takana, niin olisi vähän Aapoa saanut kiinni. Että tiedä sitten, että
onko ollut varmistelua vai otettu tarkoituksella pikkasen rennommin tämä pitkä väli, mutta silmämääräisesti näyttää siltä, että ehkä sitä ero on pikkasen kutistunut. Samalla kun Aapo siinä leimaa, kello näyttää 18.54 ja tuossa nähdään, siellä Aapo vilahti Arnin kuvissa myös vasemmalla ja tosiaan ero on kutistunut. Nyt siis enää 14 sekuntia ja Arni kakkosena ja Lassi sitten heti kintereillä 16 sekuntia kärjestä. Jännittäväksi menee. Loppumatka on siis putkivälejä ja 19 rastia kaiken kaikkiaan ja nyt on sitten lyhyempi 14 väliä. Tämmöistä on pahoja kyllä, että nyt kun te varmaan tiesitte tuossa vaiheessa, että nämä on putkirasteja nämä loput. Joo, kyllä me se osattiin päätellä, että kun meillä on noin kaikki 3 lenkkiä siinä samassa kartassa ja ykkös- ja kakkoslenkillä näkyy, tai ei näkynyt niitä hajontoja. Ja Aapo muuten tekee virheen nyt. Katoppa. Juu. Vähän tuli tonne oikealle vinoon, mutta sai korjattua, mutta kun ero oli niin pieni, niin nythän ollaan melkein jo kasassa. Kyllä. Voisi oikeastaan puhua, että kolme muskettisoturia on palannut yhteen ja tässä mennään nyt ihan yhtenä punamustana junana eteenpäin. Ja kun tosiaan tiedossa on, että putkivälejä on kaikki muut, niin tämä kysyy joko sitten varmaan kinttuja tai sitten kovaa kanttia, että pystyisi niin kuin suunnistuksellisesti tässä vielä pätemään, tekemään jonkinlaisia eroja. Enää 5 rastia jäljellä laskujeni mukaan ja tähän menee jännäksi. Joo, ja nyt toikin on ainakin minun taidoilleni katsottuna niin petollinen rastipiste tämä 15kin tuollaisessa pikkasen tyhjässä rinteessä sinänsä, niin tässähän voi käydä vielä kaikenlaista. Täytyy vielä sanoa, että Samulin radoista, että hienoja rastipisteitä, sen lisäksi, että maasto on hieno, niin kyllä tämä rata on ollut myös todella hieno. Melkein tekee mieli itsekin mennä tuonne pinkomaan. Ei ihan kauheasti kuitenkaan, ainakaan tässä seurassa. Ja porukka on kasassa. Arni tällä kertaa 1, Aapo 2, Lassi 3. Joo, näin on kärkipaikka vaihtunut. Joo, tässä kun on putkipätkä ja ollaan yhdessä, niin tässä käytännössä pientä mikroreitin valinnassa pientä eroa, että sillä Arni otti kärkipaikan, otti vähän enemmän oikealta tuonne 15 kuin Aapo, ja se oli sitten pikkasen nopeampi, mutta ei tässä mitään kovin isoja eroja saa aikaiseksi. Ja siellä Samuli ottaa kolmikon vastaan kalliolla ja kyllähän se kauniilta näyttää, kun 3 hemaisevaa nuorta miestä painelee pitkin varsinaissuomalaisia kallioita. Ja tämä 16 rasti, niin tämä on sitten vähän jo pidempi väli. Onko tässä nyt jonkinlaista niin kuin valinnan saumaa tai että pystyisikö tässä suunnistuksellisesti tekemään jotain eroja? Sen verran hyväkulkuinen maasto, että oikeastaan tälläkin välillä ainut järkevä reitinvalinta on merkattu tuohon karttaan, eli viivaa pitkin. Et sinänsä mitään niinku eriävällä reitinvalinnalla ei kyllä saa mitään kovin isoa eroa. Ja tässä on myös se, kun tietää, että on putkipätkä, niin sit sitä ehkä vähän yrittää vältellä riskejä, niin ei myöskään sit, jos ensimmäinen lähtee johonkin suuntaan, niin aika herkästi sitä itsekin lähtee sit sinne samalle reitinvalinnalle. Näinpä on, se on petollista, kyllä. Joo. Tosiaan niin kuin sanoit, on kuvattu viestipäivän aattona, mikä voi osaltaan vaikuttaa asiaan, mutta ehkä nyt pikkasen silmämääräisesti näyttää, että siinä myös vähän jo niin kuin haetaan asemia sitten loppukirja varten ja otetaan vähän tuollainen rennommin, että kellä sitten niin kuin loppuspurtissa eniten styrkkaa jäljellä, niin kuittaa tästä sitten voiton, koska ehkä hiukan hölkkäilyltä näyttää. Kyllä tässä vähän petaillaan tuota loppukirjaa tällä hetkellä, joo. Kyllä, ja siihen ei kauan enää aikaa ole, koska 16 rastilla tässä jo ollaan tällä ihan loppulenkillä, ja sieltä puikkasi Lassi kuvan oikealta puolelta mukaan jonoon, ja Samuli saa väistellä oksia, minkä kerkiää. Jaapa jaa. Joo, vaikea uskoa, että tässä nyt kukaan sellaista virhettä tekisi, etteikö tämä niin juoksukamppailuksi ja kirikamppailuksi nyt lopulta menisi, siltä se alkaa näyttää. Joo. Sitten lähdetään hakemaan polun takaa pistekumpareita ja sitten aletaankin jo katsoa kartalta, että missä se maali siintää. Joo, kyllä tässä itse täällä 16 ja 17 välillä niin aika paljon panostin siihen, että katon noin ihan vikoja välejä, että luotin siihen, että Arni ja Aapo löytää nämä 16 ja 17 ihan luontevasti ja itse panostin noiden viimeisten välien lukemiseen, että sieltä löytää sitten ne optimaaliset valinnat.
Sulla luki kilpailijakortissa, että loppukiri rotta. Loppukiri 2. rotta. Mihin tällä viitattiin ja petaako se mahdollisesti voittoa tänään? No kyllä mä sanoisin, että loppukiri on mulla ollut aina vahvuus, että ainoa loppukiri, minkä on hävinnyt, itse asiassa 2 loppukirjaa on valitettavasti hävinnyt. Toinen oli Lauri Syrjäläiselle SM-viestissä 2020 muistaakseni ja toinen O-Ringenin H21 kortsarjassa Felix Axelssonille ja siinä ei ollut palaakaan, mutta muuten on aika tehokkaasti näitä loppukirjaa voitellut, niin kyllä mä sanoisin, että toi loppu on ihan silleen mun vahvuuksille hyvä. No kyllä, jos nuo 2 on ne nimet, mitkä sieltä nousee, niin heille häviäminen loppukirissä ei tosiaan ole häpeä. Joo, saa nähdä, pitäisikö tässä kohtaa laittaa rahaa Lassi Vaismaan puolesta. En ehkä uskalla, enkä voikaan, koska minulla ei ole rahaa, mutta voipi olla, että loppukiri rotta sieltä niin kuin taas iskee. Mutta ei nuolasta ennen kuin tipahtaa. Katsotaan, miten tässä käy. Lähdetään pikkasen eri lähtösuuntiin, mutta porukka on hyvin kasassa. Ja nyt ollaan vaihteeksi oikeastaan ensimmäistä kertaa kunnolla tällaisessa vähän peitteisemmässä maaston kohdassa. Ja siellä näkyy, kuinka Aapo tuolla puiden siimeksessä painelee. Ja ei muuta kuin tietä kohti. Ja nyt ollaan viimeiselle rastille. Ja kuka tulee ensimmäisenä? Sieltä tulee Lassi Puikkaa ensimmäisenä. Ja kyllä se pitää paikkaansa, että loppukiri rotta kerta kaikkiaan kuittaa tälläkin kertaa, siltä se kovasti näyttää. Aapo yrittää siinä sinnitellä perässä, mutta kaulaa tulee koko ajan ja sieltä jostain vasemmalta Lassi puikkasi koska tullaan maaliin. Nyt ollaan maalissa. Näin siinä kävi. Joo, kilpailijaesittelyn sanat pitivät paikkaansa ja sieltä nelosluokkalaisten olympiavoittaja hurjalla loppukirillä retrohousut tuulessa lepattaen tuli maaliin ja Aapo 2, Arni 3. Näin tämä tällä kertaa kääntyi. Kyllä te tasaisia ootte, ei voi muuta sanoa. Joo, siihen vikalle rastivelle vähän puoliksi tuurillakin löysin sieltä vasemmalla reitin valinnalla se polku jatkoi aika pitkälle sinne metsään, mitä ei ollut merkattu karttaan, niin löysin sieltä puolittain tuurilla aika hyvän reitin valinnan ja sitten vaan ja tässä päästään näkemään, että mitä siellä metsässä oikeastaan tapahtui. Sinne pieni virhe Aapolle Lassille alkuun ja sitten Ari tekee isomman virheen tälle rastille, eikö vain? Kyllä, ei löydy sieltä, eikä löydy sieltä. Sieltä sitten löytyy metsien kätköistä ja tuolla Arni putosi 40 sekunnin päähän kärkikaksikosta, mutta ajoi sitten sekunti sekunnilta kiinni, varsinkin kun Lassi Aapo tekee tuohon pienen koukun ja jossain vaiheessa Aapo sitten irtosi vähän isompaan kaulaan, mutta rennosti juosten ja pikkasen varmistellen porukka kerääntyi taas uudelleen kasaan ja niin sitä sitten lopussa loppukiri tykki. Lassi irtosi vanhalla Mailerin otteellaan ja kuittasi tästä sitten voiton. Onhan se mukavaa seurakaverit voittaa tällaisessa, kuitenkin niin kuin seuramestaruus kyseessä. Onhan se aina hienoa voittaa, mutta sanottakoon tosiaan, että jos Arni tai Aapoton olisi voittanut, niin olisi se ehkä vähän vähemmän ketuttanut kuin jos se olisi ollut joku toinen, että kovia kavereita kumpikin, mutta tosiaan hyvältähän se tuntuu voittaa. No ainahan se tuntuu. Ja tämä oli erittäin mukava selostaa tällaista videota näin monipuolista, missä näkee, että miten saman seuran eri tyypit ratkaisuja metsässä tekee. Ja ehkä vastaavaa on luvassa jatkossakin. Joo, kyllä me ajateltiin tästä ihan vuotuinen perinne tehdä, että joka syksy kisaillaan seuranmestaruus One Man Relay ja siitä sitten jonkinnäköinen video saattaa olla tulossa jatkossakin. Mahtavaa. Niitä odotellessa. Kiitos kaikille tämän videon katsomisesta. Loppuun kuullaan vielä vähän poikien omia kommentteja ja höpinää tuon suorituksen jälkeen. Mutta selostamo kuittaa täältä. Heippa hei. Heippa. Miten mä olin ihan mukaan 18. Sama. Mä tultiin sen kumppareen vierestä ja sit kivi ja sen takana vaan. Joo, se oli vähän niinku siellä ylätasolla. Se oli yllättävän siellä ylhäällä. No missä pitäis olla joku apukäyrä tai joku? Mä en edes nähnyt vielä tommoista kiveä siinä ympäri sinne rastiin. Oli siellä vähän pahakoilla luuppia. Siinä oli vähän semmoista kivikkoa. Itse mä tein ison soiron siellä alussa. Joo, mä katsoin, että ei kyllä varmaan soiras. Mä tulin niinku tänne ja sit täältä näin. Tohon, sit mä en nähnyt yhtäkään kiveä. Sit mä kävin tässä polulle ja sitten takaisin. Kun mä tulin tähän näin. Tai mä tulin tähän, mä luulin, että mä tulin tähän. Sitten mä näin ton talon tossa. Joo. Niin sitten se oli joku tuossa joku talo. Siis sä juoksit siinä ehkä 2 metriä mun vieressä, mä leimasin lipulla. Nyt sä vaan jatkoit eteenpäin.
No joo, kun... Mä luulin, että sä olet puhumassa sitä seuraavaa, kun sua ei sitten enää näkynyt, kun sä Lassin kanssa jäi samassa. Ei vitsi, toi ykkönen kyllä röpötti heti. Ihan ykkönen. Menin tänne. No, mä luulin, että mä tulin ihan hyvin tosta, mutta siis... Sit se olikin jotenkin ajaudu ihan jotenkin tänne. Siis mä jotenkin... Te röpötitte vähän sitä toistakin ykköstä. Joo, röpötettiin sitä. niin sitäkin joo, totta. Mutta... Oliks Aapolla sitten tokalla luupilla tää? Joo. Uusuppa, Joo, meillä oli ykköset samat ja meillä oli kakkoset samat. Kakkonen oli siis yhteinen rasti kaikille. Mä ajattelin, että olisi Sitten se niinku erosi siitä. Ykköset oli eri ja sitten kakkosella niinku erosi. Tuliko sä niinku ekalla luupilla tästä niin täältä näin tänne? Ei kun meillä oli sama. Siis me oltais tultu Oliko ihan sulla sama yhtä. ykkönen kuin Joo. mulla? Ei. Eikö sama siis toi Kun Lassilla oli eri ykkönen kuin sulla. sun kakkoshajunta. Joo. Niin, Siinä oli niinku 4 eri vaihtoehtoa. Mut kun sä olit 2 metriä musta ehkä oikealla, sit sä vaan juoksit ohi kun mä leimasin. Joo. Mä jotenkin kun mä katsoin, että hullusti kiviä, sit mä en nähnyt yhtäkään kiveä siinä. Sit mä ajattelin, että mä oon tuolla... Vitsi toi linja oli ihan pirun epäselvä. Siitä vois ottaa noin Niin kuvierajat hemmettiin. Siis se oli kyllä epäselvä. Niinku ei nähnyt. Kun siinä Kerrotaan jollekin palaute Sitten siitä sai videolla. Aapon kiinni vielä. Juu. Mä katsoin... Mut kauan meni aika hyvin ihainen aika vissiin. Sä menet vähän tonne. Joo, mä en nähnyt Mulla on noita nyt 28. Aa. 25 aika lailla varmaan. Mä voin katsoa tohon suon reunaan tuli, tuo ison suo. Tuo ison suon reunaan tuli, niin sit sä vedit siitä niinku vähän niinku tonne. Joo. Sitten tajusit, Sit mä en saanut niinku... vähän kiinni. Sit mä en saanut kiinni, kun mä näin tuolla niinku nousevan muodon tuolla takana, mutta se menee tuon rasti ympärillä ja kato tuolla epäältä. Mä en yhtään tajunnut, niin se ja sit käy kun ei oo menee loopia, niin... Tossa lopussa niinku siinä viimeisen kerran, kun teit sä Aapo jonkun virheen siellä vai ootteliks sä noita? No mä menin aika kevyesti tonne 13. Joo, me saatiin vähän kiinni. Sit se kato, Aapo kävi vähän tuolla oikealla. Joo. Oliko se Ja sit me taktinen? saatiin kiinni. Se tossa No se oli, oli- kun mä lähdin teidän Se perään. oli kanssa taktinen, Mä vahingossa jotenkin napautin tätä, niin tää kääntyi vaan kuvaa mua itteen. Sitten mä käsin sen näin, että se kuvasi vähän aikaa teitä. Sitten mä koitin niinku täältä naputtaa, niin sit se kääntyi taas oikein. Joo. Mutta oli kiva ja peitteisiä tuolla välissä, niihin olisi voinut laittaa vähän semmoista. Mikähän se kumpare oli tässä ennen Laitaanko kamera pois? Joo, mutta mikähän se tossa oli se ennen... Kamerat pois.